Ää, Tässä on tämmönen video someen ja mä haluaisin puhua noista kristillisestä kentästä täällä Suomessa ja mikä tämä evankeliumin sanoma on, mikä kaikki on varmasti kuullut sanoman ja tilanne on aika lailla lipsunut Suomessa kristikunnassa. Pitäisi tapahtua uskon puhdistus ja se on se, mikä on mietityttänyt tässä, että se on mennyt sellaiseksi, mitä se oli Raamatun aikana. Farisealaisuutta ja uskonnollisuutta, joka on semmoista, mikä ei toimi käytännössä. Se ei ole niin Raamatun mukaista, vaan se on enemmän semmoista pintapuolista, nimenomaan uskonnollisuutta, mikä ei ole toimivaa. Eli se pitäisi tapahtua muutos koko maailmassa, mutta Suomessa nyt ensiksi. Ja evankeliumin sanoma on perusasiat on unohtunut. Eli käytäntöön soveltaa se usko, eikä että siitä ei tule semmoista pieni kerho jossakin, vaan että se toimii käytännössä. Tarkoitan sitä, että uskovan ja ei-uskovan elämä, niin se pitäisi pystyä elämään samalla tavalla. Kaikki samat asiat pitäisi olla, eikä eristäytyä jonnekin pieneen johonkin porukkaan. Ja sitten ollaan mustavalkoisia ja ahtaassa ja tiukassa semmoisessa muotissa. Vaan pitäisi muuttaa kaikki nuo asiat niin, että se käytäntö toimisi. Ja tällaisia ajatuksia on mulla. Se pitäisi muuttaa sillä tavalla uudestaan uskonpuhdistus vielä laajempi, mitä Lutherin aikana, että päästäisiin niistä ahtaista kaavoista päästäisiin pois ja olisi sellainen vapaus, uskoville hengen vapaus. Elää normaalisti eikä olla jossakin erityisessä semmosessa vähän niin kuin paitsiossa. Koska miten sä voit, jos oot jossakin tietyssä porukassa ja sun pitää tietyllä tavalla käyttäytyä ja pukeutua ja puhua ja muuta, niin ethän sä sitten tule toimeen enää. Ja se on ennakkoluuloisuutta herättää ja muuta vastaavaa. Se pitäisi muuttua kaikki asiat ihan täysin kristikunnassa koko maailmassa. Ja niinkö, se on mulla semmoinen yksi asia. Ja kuitenkin se perussanoma on ihan sama, että Jeesus pelastaa ja se elämä voi muuttua, mutta se ei tarvitse muuttaa liikaa sitä asiaa elämää, vaan itse mulla on ääriliberaali, on niin kuin se mun tyyli ulkonaisesti, mutta sisäisesti mulla on konservatiivisuutta, mutta se on niin nimenomaan, että se ei pitäisi mennä semmoiseen tiettyyn muottiin, eikä kaavoihin kangistua, kun aina ollaan näin tehty. Raamattua voidaan tulkita niin monella eri tavalla. Ja se pitäisi käytäntöön soveltaa se raamattu. Muuten se menee semmoiseksi ihmisten tuomitsemiseksi ja väitellään pikkusista oppikysymyksistä. Ja just vaikka tämä virkakysymyskin, niin kirkkoa hajottaa ja moni muu ja sateenkaariasiasta väitellään ja riidellään. Monista asioista tikutaan ja takutaan, mutta ei tunneta, että mitä ne perusasiat on. Että se Jumalan rakkaus ja rakkaus lähimmäisiä kohtaan ja kaikki armo varsinkin puuttuu. Niin nämä asiat on semmoinen, mihin minä haluaisin osaltani saada muutosta aikaan koko kristikunnassa kentällä. Tietysti muitakin on varmasti
En tiedä kuinka moni on ajatellut tällä tavalla asioita näin radikaalisti, että se pitäisi yrittää muuttaa kaikki. Jumalan avulla saada semmonen, nyt se on mennyt tosi ahtaaksi tää koko homma. Ja yhteiskunta suhtautuu hyvin ennakkoluuloisesti kristittyihin, just kun jotkut ei edes lapsiakaan tavalliseen maalliseen kouluun. Niin kuin tää Karfin perheen tapaus just on. Mä oon miettinyt näitä jo muutaman vuoden jo tässä näitä asioita, ettei sitä siitä nyt johdu. Mutta ja sitten myös, että he kaikki yhtä olisivat, niin kuin Raamattu sanoo, niin että olisi ihmiset, ettei ne jakaantuisi niin moneen lohkoon ja lahkoon, vaan oltaisiin yhdessä samassa seurakunnassa ja eikä väiteltäisi kaikista pikkuasioista. Tämmöisiä ajatuksia mulla